viimeisiä viedään noin niin kuin ennen kauden alkuun? Millainen oma fiilis on nyt, kun torstain aloitetaan sitten ihan tosissaan? No ihan hyvä fiilis, että kai sitä odottaa, että kausi alkaa. Että varsinkin saatiin ihan suht ok harjoituspelirumpa tuohon ohitteen ja saatiin positiivisia tuloksia sieltä ja se lisäsi meidän itseluottamusta. Että mutta nyt alkaa sarja ja nyt pitää taas pistää paljon kasairoita voittaa sarjassa niitä pelejä. Periaatteessa European Trophinkin pelit oli tosi pelejä, mutta kuinka paljon sä uskot, että se vielä tosta nousee nyt se tempo, kun aletaan pelaa pisteistä? No kyllä, se varmaan tempo nousee ja sitten se, että European Trophin pelit, kyllä ne vähän niin kuin harjoituspelejä on, vaikka niissäkin voittoa laitetaan hakea, että kyllähän sarja aina on sarja ja siihen tulee se oma tietty, oma paineensakin mukaan, että pelillisesti taso nousee ja tietenkin paineet lisääntyy, mutta se on pitkä sarja ja koitetaan saada hyvä lähtö siihen. Sulle tuttu kaveri Jarkko Ruutu liittyi joukkueeseen ja liittyi teidän ketjuun. Millaisin mielin otit vanhan tutun vastaan? No hyvillä mielin, että ennemmin omassa joukkueessa kuin jossain muualla. Että, mä luulen, että Jarkko tulee näyttää, että hän on parempi pelaaja kuin moni luuleekaan. Että kyllähän pelatakin osaa. Että, mutta sitten taas on yksi pelaaja vaan tässä joukkueessa muiden joukossa. Että joukkueena mennään eteenpäin ja mä luulen, että Jakke tuo kuitenkin tosi hyvän panoksen tällä meidän joukkueella. Onko se helpompaa päästä samalle sivulle, kun säkin oot Jaken kanssa pelannut maajoukkueessa ja tietysti Janikin on sulle jo entuudestaan tuttu pelaaja? No joo, kyllä siinä vähän helpottaa asiat, mutta kyllä siinä se oma pieni hakeminen tietenkin on aina, kun on uudet paikat ja niin sanotusti uudet ketjukaverit ja uusi pelisysteemi, että se vie sen oman aikansa, mutta toivotaan, että päästään saman tien suht samalle sivulle, niin saadaan homma toimeen. Sen verran katseet torstaihin, että paikallispeli, millaista kamppailua sä odotat todennäköisesti täydessä hallissa? No, kyllä mä uskon, että siitä tulee kova peli puoli ja toisin. Että se on 3 pistettä jaossa ja molemmat taistelee niistä, että tulee varmaan hieno peli. Kai siinä vähän ekstraakin on, kun se 3 pistettä. No kyllä siinä aina on, mutta niin kuin mä sanoin, että sarja on pitkä, että mennään peli kerrallaan. Kiitos. Kiitos.